Resurssien puute vaikeuttaa koulukiusaamisen kitkemistä. Suurten luokkakokojen vuoksi opettajien voi olla hankala havaita kiusaamista. Koulun henkilökunnan lisäksi Turussa on mahdollista saada koulukiusaamisen ehkäisyyn myös ulkopuolista apua. Tätä tarvitaan ihan hirveästi tätä työtä. Nähdään se siinä, että me ei pystytä auttamaan niin montaa koulua tai luokkaa kuin olisi tarve. Nuorisojärjestö YMCA:n koulusopuhanke työskentelee peruskouluissa opettajien ja oppilaiden kanssa. Lisäksi hanke tarjoaa keskusteluapua verkossa. Tarkoitushan olisi nimenomaan näillä koulusopukäynneillä ennaltaehkäistä sitä, ettei tulisi koulukiusaamista, mutta valitettavasti se tilanne on usein jo mennyt siihen. Mikaelin erityiskoulun rehtori Jyrki Latvan mukaan kaikissa kouluissa esiintyy jonkinasteista kiusaamista. Latva kehottaa puuttumaan kiusaamiseen rohkeasti. Mutta pitää nostaa kissa pöydälle, kutsua kaikki asianosaiset paikalle ja puhua asioista asioiden oikealla nimellä. Eli se täytyy olla hyvin selkeä se viesti siitä, että tämä on täysin mahdotonta, että joku joutuu esimerkiksi pelkäämään, ettei voisi olla koko koulupäivän rauhassa. Vaan koulun on käytettävä kaikki mahdolliset käytettävissä olevat keinot silloin, kun tällaista ilmenee. Mikaelin koulussa oppilaita on kaiken kaikkiaan 215 ja luokkaa kohden korkeintaan 10. Kun me ollaan erityiskoulussa, meillä on pienet ryhmät, valvonta on huomattavasti niin kuin tiiviimpää kuin muissa kouluissa. Siihenhän se kiusaaminen liittyy usein, että jos oppilaat on keskenään eikä ole valvontaa, niin sitten siitä nuorissa tai lapsijoukosta se vahvin päättää, mitä tehdään. Latvalle tieto koulukiusaamisesta tulee yleensä huoltajilta ja pääsääntöisesti se on koulumatkalla tapahtuvaa. Sosiaalisen median välityksellä kiusaaminen seuraa oppilaita usein kotiin asti. Kiven ja Latvan mukaan kiusaamista tulisi ehkäistä opettamalla vuorovaikutus- ja tunnetaitoja jo varhaisesta iästä alkaen. Molemmat painottavat kodin merkitystä kasvatuksessa ja vaativat tiukkaa puuttumista kiusaamiseen. Kuka aikuinen kestäisi sitä, että olet työpaikalla, sua kiusataan työpaikalla. Se menee niin pitkälle, että sä joudut vaihtamaan työpaikkaa sen takia. Ja sitten uudella työpaikalla sua kiusataan taas. Aika harva aikuinen kestäisi tällaista henkisesti, niin tätä saa aika moni lapsi kestää.